Finlandia Finlandaise. Otsikko Jumala on rakkaus, iankaikkinen elämä ja totuus kuolemasta. Kuvaus. Jumala on rakkaus, armollinen isä, joka ei koskaan unohda lapsiaan. Hän kuulee jokaisen rukouksen ja haluaa siunata ja parantaa. Kuitenkin usein ihmiset kohtaavat kurjuutta, sairautta ja vaikeuksia, koska he ovat avanneet hengellisiä ovia väärien valintojen, tottelemattomuuden, vanhojen liittojen tai katumuksen puutteen kautta. Kun ihminen pitää Jumalan lain, kunnioittaa hänen käskyjään ja elää päivittäisessä katumuksessa, Jumala ilmestyy parantumisena, vapautuksena ja siunauksina, kuten on kirjoitettu Mooseksen kirjassa 15:26. Mutta jos ihminen elää tietoisessa synnissä, hän sulkee oven Jumalan toiminnalta, sillä Jumala kunnioittaa vapaata tahtoa. Kun Raamattu sanoo, että Jumala kurittaa niitä, joita rakastaa, hebrealaiskirja 2:6, se tarkoittaa, että hän haluaa korjata ja tuoda lähemmäksi itseään. Kärsimys on usein seurausta aukoista, jotka sallivat vihollisen toimia. Vihollinen on kuin kiljuva leijona, joka etsii, kenet voisi niellä. Siksi valppaus ja katumus ovat välttämättömiä. Jumala kutsuu kansansa palaamaan luokseen ja pitämään hänen käskynsä, sillä hän on rakastava isä, joka haluaa parasta lapsilleen. Jos olet koettelemuksissa, ymmärrä, että Jumala on kanssasi vahvistaakseen uskoasi, mutta hän odottaa sinun muuttuvan sulkeaksesi ovet, joita vihollinen käyttää. Avaa sydämesi, tee parannus, elä sanan mukaan ja näet Jumalan toimivan. Hän haluaa antaa sinulle yltäkylläisen elämän, Johannes 10. Hän rakastaa sinua iankaikkisella rakkaudella. Rukoile näin. Herra Jeesus, tunnustan, että olen avannut ovia viholliselle toimia elämässäni ja perheessäni. Kadun kaikkia syntejä ja vääriä liittoja. Anna anteeksi, puhdista sydämeni, auta minua elämään sanasi mukaan. Sulje kaikki ovet, jotka ovat avoinna viholliselle. Suojaa kotini ja elämäni kallisarvoisella verelläsi. Vapauta minut kaikesta pahasta vaikutuksesta ja täytä minut pyhällä hengelläsi, jotta voisin kulkea voitossa ja rauhassa. Otan sinut vastaan Herranani ja vapahtajanani ja luotan armoosi ja laupeuteesi. Jeesuksen nimessä aamen. Raamattu opettaa, että kuolemassa ruumis palaa tomuun ja henki pysyy elossa. Saarnaaja 2:7. Hengen kohtalo määräytyy uskon ja kuuliaisuuden mukaan Jumalalle. Ne, jotka ovat Kristuksessa, menevät paratiisiin, Ne, jotka eivät ole Kristuksessa, menevät tuonelaan, Luukas 6:2. Ei ole unta tai sammumista. Henki säilyttää tietoisuuden, muistot ja tunteet, kuten kertomuksessa rikkaasta miehestä ja Lasaruksesta. Kuoleman jälkeen kohtalo ei muutu, sillä hebrealaiskirja 9:2 sanoo, että kuoleman jälkeen tulee tuomio. Kuoleman ja ylösnousemuksen välissä pelastetut lepäävät Herran läsnäolossa ja kadotetut odottavat tuomiota tuskassa, Luukas 6:26. Ylösnousemuksessa pelastetut saavat katoamattomat ruumiit ja elävät ikuisesti Jumalan kanssa. Korinttilaiskirje 5:5-5:2-5:3, ilmestyskirja 26. Kadotetut myös nousevat ylös tuomioon ja kadotukseen, ilmestyskirja 2:5. Pelastettujen ikuinen kohtalo on uusi maa, jossa ei ole kipua eikä kuolemaa, ilmestyskirja 2 ihmiset. Kadotetut menevät Tulijärveen, Matteus 5:5, ilmestyskirja. Demonit ovat taivaasta karkotettujen langenneiden enkelien henkiä. Ne eivät lisäänny kuten ihmiset, vaan leviävät vaikuttamalla ihmisiin, turmelemalla mieliä ja edistämällä valheita, ideologioita ja vääriä uskontoja. Matteus 2:5. Jotta olisit turvassa kuoleman jälkeen, on välttämätöntä olla Kristuksessa, Johannes 4:6. On elettävää päivittäisessä katumuksessa, Geostenerkissa. Sydämen on oltava puhdas, Matteus 5. Vältettävä pimeyden tekoja, Efesolaiskirje 5, oltava valpas, Matteus on 2. Ja pysyttävä uskollisena loppuun asti, ilmestyskirja 20. Jos et ole vielä antanut elämääsi Jeesukselle, rukoile näin. Herra Jeesus, tunnustan, että olen syntinen ja tarvitsen anteeksiantoasi. Uskon, että kuolit ristillä syntieni tähden ja nousit ylös antaaksesi minulle iankaikkisen elämän. Otan sinut nyt vastaan Herranani ja vapahtajanani. Anna anteeksi syntini, puhdista sydämeni, auta minua elämään sinulle joka päivä. Kiitos, että pelastit minut ja pidät minut loppuun asti. Aamen. Kuolema ei ole loppu, vaan iankaikkisuuden alku. Jokainen ihminen tuomitaan sen mukaan, miten hän eli. Kuoleman jälkeen ei ole uutta mahdollisuutta. Päätöksen hetki on tänään. Käänny Jeesuksen puoleen, anna elämäsi hänelle ja elä joka päivä miellyttääksesi häntä. Jumala siunatkoon ja varjelkoon sinua aina.